pystyi vielä tuolta viimeisestä kummuista ottaa se hyvän vauhdin tuonne loppuliukuun, joka näkyy myös paranevassa ajassa vielä loppuun näin. Ja kovia kavereita tulee nyt näillä numeroilla rinteeseen, mutta Steven Naimanin kisa päättyy ennen kuin se ehtii kunnolla alkaakaan. Viime vuoden voittaja on näin erikoisella tavalla ulkona tämänvuotisesta Valgardenan syöksystä. Siinä suksen sisällä kantti leikkaa vaan tuossa aivan luistelupotkujen loppuvaiheessa. Ja ei siinä oikeastaan mitään tehtävissä. Tämmöisiä on nähty kyllä monena vuonna aikaisemminkin, mutta että aika harvassa nämä nykyään on. Hidastuksesta näkyy. Ouch. Siinä saattoi mennä vähän kannat ristiin ja sieltä se väänsi pikkasen kiinni ja siitä toi nappasi toi sisäkantti. Vauhti jo tuossakin vaiheessa oli aika hyvin, että varmaan 4-50 piru.